Joo, huomenta täältä Tampereen suunnalta. Meitä on täältä kaksi paikalla tänään. Eli Mervi Miettinen myöskin. Haluatko Mervi sanoa itse jotain tässä alussa? Joo, mä voin Kyllä. lyhyesti esittäytyä, että mä olen Mervi Miettinen, mä toimin Tampereen yliopiston kirjastossa niin palvelupäällikkönä tietoaineistopalvelut, eli mun niin kuin vastuualueella. Mä lähestyn tätä asiaa vielä vähän laajemmalta perspektiiviltä, että mun tiimissä on meidän aineistojen hankinta, esim. Meidän read and publish-sopimukset ja niin kuin nämä Finelib-asiat. Ja sitä kautta tulee totta kai nämä avoimet oppimateriaalit, avoimet kirjat, avoimet aineistot ja miten ne vaikuttaa paitsi nyt tähän niin kuin oppimisen asioihin, niin totta kai ne vaikuttaa myös meidän hankintaan, että millaisia aineistoja meillä on jatkossa kirjastossa esimerkiksi, niin tämä on kauhean mielenkiintoinen kokonaisuus, että lisäksi totta kai mun tiimissä on sitten myös tätä meidän tiedonhankintojen opetusta ja oppimisen asioita, eli pedagogiikkaa siinäkin mielessä, että tämä on niin kuin tosi moniulotteinen ilmiö, kiinnostavaa olla tavallaan nyt sitten Katin kanssa kuulemassa ja sitten myös totta kai vastailemassa teidän kysymyksiin, jos semmoisia tulee. Mutta Kati, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Ja kiitos tosiaan kutsusta. Mukava olla täällä tänään paikalla kertomassa kuulumisia täältä Tampereen suunnalta. Mä nyt suljen täältä tämän kameran ja tämän esityksen ajaksi, niin on helpompi käydä sitten näitä kalvoja läpi. Eli tosiaan puhun tänään Tampereen yliopiston kirjastosta ja avoimen oppimisen tukipalveluista meidän näkökulmasta. Taas. Tässä näkyy vähän taustaa, eli toimitaan tosiaan, Tampereen yliopisto toimii kolmella kampuksella, näkyy vähän minkälaiset opiskelijamäärät meillä on ja työntekijöiden määrät, ja mehän ollaan yhdistytty täällä niin, että tässä on mukana myöskin sitten Tampereen ammattikorkeakoulu. Eli tämmöinen iso organisaatio on meillä tässä taustalla. Ja tässä näkyy vähän sitten kirjastosta tietoa myöskin, eli toimitaan tosiaan Hervannassa, Linnassa ja sitten tuolla TAMKin pääkampuksella. Ja sitten myöskin tuolla Arvossa on meillä vielä kirjastopalveluja. Mutta sitten tämän päivän tähän sisältöön, mitä tähän ollaan koottu, niin ensin kerron vähän tuosta linjauksesta, mikä meillä on avoimeen tieteeseen liittyen. Ja sitten vähän miksi oppimisen avoimuus, eli vähän semmoista motivointinäkökulmaa myöskin tässä. Ja sitten tosiaan noista kirjaston palveluista ja nostan esiin muutamia hyviä käytänteitä siinä myös sitten mukana. Eli Tampereen yliopistossa tilanne linjaustyön osalta on sellainen, että tammikuussa julkaistiin uusi tämmöinen avoimen tieteen linjaus. Eli se oli jo 2018 se vanhempi linjaus, eli se kaipasi sitten päivitystä ja muokkausta sitten tähän päivään. Ja lähtökohtana oli tosiaan avoimen tieteen edistyminen viime vuosina. Ja siinä huomioitiin sekä tämmöinen kansallinen että kansainvälinen kehittämistyö, kaikki mitä on tapahtunut, että tosi paljon tapahtuu ja on tapahtunut vuosien aikana. Ja Mervi tosiaan on luvannut jakaa tuolla noita linkkejä, eli jos haluaa tutustua tähän linjaukseen, niin sieltä linkin kautta pääsee katsomaan. Ja tämä linjaus tosiaan kattaa toimintakulttuurin, tutkimuksen ja uutena kokonaisuutena siinä on mukana myöskin sitten tämä oppimisen avoimuus. Ja se on saatavilla täällä julkaisuarkistotrepossa sitten englanniksi ja suomeksi. Ja tämä avoimen tieteen linjaus, niin se toimii tällaisena ohjaavana dokumenttina tässä avoimen tieteen työskentelyssä ja tosiaan siinä on nyt menossa sitten semmoinen vaihe, että aletaan miettimään toimenpideohjelmaa, eli se tarkoittaa sitä, että tuosta linjauksesta lähdetään etsimään sitten ihan semmoista konkreettista tavoitetta, mitä tehdään sitten avoimen tieteen eri osa-alueiden kohdalla. Mutta tämä työ on tosiaan nyt sitten aloitettu ja on vielä vähän vaiheessa ja sitä toki sitten tehdään koko ajan ja päivitetään ja mietitään, että mitä seuraavaksi tehdään. Ja avoimen tieteen linjauksessa tosiaan iso muutos on nyt se, että siihen ollaan lisätty tämä oppimisen avoimuus ja avoimet oppimateriaalit ensimmäistä kertaa. Ja se teksti, mikä sinne on tästä aiheesta tuotettu, niin sen on tehnyt avoimen tieteen ohjausryhmä on tehnyt ison työn siinä ja sen lisäksi sitten
Tampereella toimii tämmöinen Teaching ja Learning Center, eli he on osallistunut siihen ja kirjasto myöskin. Ja tämä Teaching ja Learning Center Tampereella, niin se on tämmöinen koulutuksen ja oppimisen pedagogisen tuen verkosto. Eli sieltä saadaan sitä pedagogista osaamista sitten aina tähän keskusteluun mukaan. Ja poimin sieltä avoimen tieteen linjauspaperista sitten ihan näitä oppimiseen ja oppimateriaaleihin liittyviä asioita, että se on pidempi se koko lista. Tähän on poiminut tosiaan muutaman esimerkin, jotka liittyy lähinnä siihen kiinteämmin siihen vähän niin kuin kirjaston näkökulmaan ja kirjastotyöhön. Eli nyt siellä linjauksessa lukee niin, että yliopisto suosittelee oppimateriaalien julkaisemista korkeatasoisissa kansallisissa tai kansainvälisissä tallennuspalveluissa. Ja tosiaan, että jos opettajalla on joku tämmöinen digitaalinen oppimateriaali niin, ja se on mahdollista, niin sitä suositellaan sitten, että sille etsisi tämmöisen hyvän tallennuspalvelun, jonne sen sitten jakaa. Ja sitten siellä suositellaan myöskin käyttämään näitä avoimia lisenssejä, eli näitä Creative Commons-lisenssejä. Ja sitten siellä mainitaan myöskin, että yliopisto tarjoaa tukipalveluja ja koulutusta oppimateriaalien jakamiseen ja tallentamiseen. Tosiaan se koko lista siellä on vielä lisää muita kohtia, eli kannattaa käydä katsomassa tuolta sitten sitä pidempää tekstiä myös. Mä olin tämän itse poiminut kanssa tämän avoimet oppimateriaalit käsitteen, mutta Terhi tuossa sen oikeastaan jo selittikin, mutta tosiaan sehän on lähtöisin tuolta englanninkielestä Open Educational Resources-käsitteestä, ja jos menee kansainvälisille sivustoille, niin yleensä aina tuo OER-lyhenne sieltä silmiin osuu, ja sieltä se on sitten tosiaan Suomeen käännetty tuohon muotoon avoimet oppimateriaalit, ja nehän voi olla melkein mitä vaan sitten, mitä eri aloilla opetetaan. Eli onko ne vaikka kurssikirjoja tai artikkeleita, videoita tai vaikka kokonaisia kursseja, jotka on semmoisella MOOC-periaatteella, Massive Open Online Course-periaatteella tehtyjä. Mutta tosiaan niissä on tärkeää aina se, että niissä on käytetty avointa lisenssiä, eli silloin se on semmoinen aito avoin oppimateriaali, kun siinä määritellään ne käyttöehdot tuolla Creative Commons-lisenssillä. Ja tuossahan tosiaan Terhi jo sanoikin, että laajempaan kontekstiin aina lisätään tämä oppimateriaalinäkökulma. Eli se on aina se kokonaisuus, että opetus ei ole avointa. Jos oppimateriaali on avointa, niin se ei riitä, vaan se koko opetusprosessi on hyvä ajatella avoimeksi. Ja sitten myöskin muistaa se, mitä yliopistopedagogiikassa puhutaan, eli tämä linjakas opetus. Eli kaikki eri osa-alueet, mitä siinä opetuksessa on, niin ne on linjassa keskenään. Ja näin mahdollistaa sen, että opiskelija oppii syvällisesti sitä opetettavaa asiaa. Ja sitten tässä on tämmöinen sipulimalli, mikä löytyy täältä Tampereen korkeakouluyhteisöstä, ja tätä opettajat käyttää siihen, että he näkevät vähän, että minkälaisia työkaluja suositellaan, kun tehdään eri oppimisympäristöihin sitten noita digityökaluilla opetukseen aineistoja, ja sinne me ollaan kirjastosta pyydetty sitten lisäämään tämä avointen oppimateriaalien kirjasto mukaan, eli se näkyy siellä tuossa tummalla pohjalla, ja tummalla pohjalla olevat työkalut on sellaisia, josta tarjotaan tukea sitten niiden käyttöön täällä Tampereen korkeakouluyhteisössä. Ja tässä on vielä kertauksena, jos kaikille ei ole tuttu tämä avointen oppimateriaalien kirjasto, niin se löytyy tuolta osoitteesta aoe.fi. Ja se on tosiaan semmoinen, jonka ylläpidosta ja kehityksestä vastaa opetus- ja kulttuuriministeriö, opetushallitus ja CSE, Tieteen tietotekniikan keskus. Ja sinne voi tallentaa yksittäiset opettajat, organisaatiot tai hankkeet. Ja sinne voi kirjautua esimerkiksi hakakirjautumisella. Ja tosiaan viedä sinne sitten niitä omia digitaalisia materiaalejaan, ja käytetään sitten aina näitä CC-lisenssejä siellä, kun oppimateriaalia jaetaan, eli näitä Creative Commons-lisenssejä. Tässä on poiminta yhdestä esimerkistä, jonka löysin sieltä aoe.fi-palvelusta. Tämä on Tampereella tallennettua materiaalia. Tämä oli minusta sillä tavalla kiinnostavaa, että näkyy semmoinen esimerkki, jossa on hankerahoitusta takana, ja heillä on siellä hankerahoituksessa edellytyksenä, että he jakaa sitten niitä materiaaleja avoimesti täällä avointen oppimateriaalien kirjastossa, että tämä ehkä on sitten semmoinen tulevaisuuden näkymä ja käytäntö, että tätä kautta myöskin sitten tulee tavallaan opettajille se semmoinen
työprosessi, että mietitään, missä ne oppimateriaalit jaetaan ja etsitään sopiva tallennuspaikka. Ja miksi opetusmateriaalia kannattaa jakaa avoimesti, niin kirjaston koulutuksissa meillä on tämmöinen pitkä lista sitten opettajille, mitä me käydään läpi siinä, että millä me sitä motivointia sitten tehdään siihen, että miksi kannattaa opetusmateriaali jakaa avoimesti. Eli tietysti siinä on ihan tämmöisiä taloudellisia syitä, eli kurssiaineistojen kustannukset sekä kirjastolle, toisaalta myöskin opiskelijoille sitten. Ja esimerkiksi Yhdysvalloissahan, josta tämä on lähtenyt liikkeelle, tämä Open Education-ajattelu, niin siellähän on ollut just, että ne on kohtuuttomia ne kustannukset opiskelijoille kurssiaineistojen osalta, ja sitä kautta on lähdetty aktivoitumaan siihen, että kaikilla olisi tasapuoliset mahdollisuudet opiskeluun, ja kurssiaineistojen kustannukset eivät olisi sitten se kynnyskysymys edetä opinnoissa. Ja tosiaan kurssiaineistot olisi saatavilla ilman maksumuureja, että se olisi tämmöistä niin kuin tavallaan tasa-arvoista se tiedon jakaminen. Toisaalta sitten pedagoginen näkökulma on se, että kurssiaineisto on opiskelijan käytössä koko oppimisprosessin ajan, ihan jo sieltä ennen kuin kurssi alkaa, koko kurssin ajan, kurssin jälkeen, ja se mahdollistaa jälleen sen syväsuuntautuneen oppimisen opiskelijalle. Toisaalta kurssiaineistoja voidaan muokata, yhteiskehitellä, jatkokehittää. Ja sitten toisaalta on tärkeää huomioida myös se opiskelijoiden rooli siinä, eli opiskelijat on aktiivisia toimijoita siinä oppimisprosessissa ja saattavat myöskin toteuttaa siinä kurssin aikana ihan tällaisiksi oppimateriaaleiksi sopivia aineistoja. Ja heilläkin on oikeus sitten jakaa niitä vaikka sitten tämmöisellä Creative Commons-lisenssillä, eli turvataan myös heille ne, että käyttöoikeudet on kuvattu siellä. Ja tosiaan pedagogisten ratkaisujen hyvien käytänteiden jakaminen on tärkeää, eli ei ainoastaan jaeta sitä oppimateriaalia, vaan laitetaan siihen yhteyteen mukaan myöskin ne, miten sitä voi käyttää, missä tämä toimii, tämä materiaali hyvin. Opettaja saa näkyvyyttä sille omalle osaamiselleen, kun hän jakaa avoimesti niitä materiaaleja. Ja sitten vaikuttavuutta, ehkä meritoitumista myöskin. Ja sitten omalla esimerkillähän voi jakaa materiaaleja, niin voi kannustaa sitten muitakin siihen, että kannattaa jakaa oma oppimateriaali avoimesti. Tämmöinen vastavuoroisuuden periaate, ehkä verkostoitumista myöskin, löytää saman aihealueen osaajia sitten sitä kautta. Yhteiskunnallista vuorovaikutusta, eli tutkimustietoahan jaetaan avoimesti myös lähtökohtaisesti, myös se oppimateriaali, opetusmateriaali voi olla joskus semmoinen tärkeä tiedonlähde jostakin aiheesta, niin myös tämä yhteiskunnallinen näkökulma on siinä mukana. Miten ja miksi? Eli miten opettaja sitten voi sitä omaa osaamistaan tuoda esille? Niin siinä esimerkiksi voi käyttää tätä tutkimuseettisen neuvottelukunnan ansioluettelomallia. Näin me kirjaston koulutuksessa nostetaankin tämä esille. Sitten jos tekee opetusportfoliota, niin sinne kun kerää sitä omaa osaamistaan, niin voi tuoda myöskin tämän avoimuuden näkökulman siellä, että onko tehnyt avoimia oppimateriaaleja tai esimerkiksi kirjoittanut vaikka aiheesta jotakin tai ollut mukana jotenkin aktiivisesti edistämässä oppimisen avoimuutta. Ollaan pohdittu myöskin, että miten näitä tutkijaprofiileja, voisiko niitä jotenkin hyödyntää, tutkijatunnistetta, tutkimustietojärjestelmiä, tiedeatutkimus.fi-sivustoa, mutta ne on ehkä vähän vielä semmoisia kysymysmerkkejä ja avoimia asioita, että miten niihin saataisiin myös se oppiminen ja opetus rinnalle näkyviin, että se on ihan yhtä arvokasta työtä kuin se tutkimuksen jakaminen siellä, niin näkyy myöskin se, että miten tärkeää se opetustyö on. Ja tässä on vähän kuvakaappauksia tuosta Orkid-profiilista ja sitten tuosta tutkimuseettisen neuvottelukunnan tuosta ansioluettelosta. Ja sitten Tampereen yliopistossa on pohdittu myös näitä tämmöisiä opetusosaamisen arviointikriteerejä. Ja niissä myöskin ollaan ajateltu, että niihin saataisiin vielä näkyviin sitten sitä nimenomaan tätä avoimuuden näkökulmaa. No mitäs kirjasto tässä sitten tekee tässä oppimisen avoimuuden saralla, eli edistetään sitä oppimisen avoimuutta, ja sitten kun etukäteisissä kysymyksissä oli vähän, että minkälaiset resurssit on käytössä, niin tällä hetkellä meillä on kirjastossa kaksi asiantuntijaa,
jotka edistää tätä oppimisen ja oppimateriaalien avoimuutta, mutta meillä on työnkuvissa myös muutakin. Esimerkiksi itse opetan tiedonhankinnan opetusta opiskelijoille, ja sitten tämä toinen asiantuntija, niin hänellä on tehtävän kuvassa sitten tutkimuksen palveluja, että tämä on niin kuin osa meidän työnkuvaa sitten. Ja toki kirjastossa myös muut asiantuntijat sitten osallistuu tähän eri tavoin, että ihan niin kuin Mervi tuossa alussa sanoi, niin tämä on hirveän laaja asia, tähän liittyy hirveän monenlaista työtä, kurssiaineistojen, asiantuntijoiden osaamista, open access-asiantuntijoiden osaamista ja niin edelleen. Ja itse tosiaan sitten kun mietin sitä mielikuvaa, että minkälainen tämä on tämä oma rooli tässä asiantuntijatyössä, niin aina välillä tulee, että se on semmoinen keskustelun herättäjän rooli, ainakin sitten, että pitää yllä tämmöisiä tärkeitä aiheita. Ja tähän linkittyy esimerkiksi jatkuvan oppimisen teemat ja jos nämä vaikka avoimen lisenssin asioista kertominen tai ylipäätänsä tämmöinen niin kuin kulttuurin muutoksen jakaminen, että jaetaan avoimesti niitä aineistoja. Ja ollaan tavallaan rohkeita siinä, että tartutaan uusiin aiheisiin ennakkoluulottomasti. Ja kirjaston tukipalvelut tällä hetkellä on sellaista, että me pidetään koulutuksia ja tietoiskuja tästä aiheesta. Eli meillä on ihan semmoisia 45 minuutin koulutuksia, mitkä me laitetaan intraan tiedoksi korkeakouluyhteisölle. Ne on sitten kaikille avoimia, että sinne saa tulla sekä opiskelijoita että opettajia kuuntelemaan. Ja tietoiskuja pidetään esimerkiksi tuosta avointen oppimateriaalien kirjastosta sitten myöskin. Sitten meillä on olemassa verkko-opas. Mervi varmaan tuolla jakaa noita linkkejä, niin voi käydä senkin sieltä nappaamassa, jos haluaa tutustua siihen, ja erilaisia ohjesivustoja myöskin, mitä me ylläpidetään. Ja sitten me osallistutaan mielellään erilaisiin tapahtumiin. Esimerkiksi marraskuussa oli tämmöinen teemaviikko, jonka toi Teaching and Learning Center järjesti, niin me oltiin siellä myöskin sitten mukana. Eli ollaan ihan kiinnostuneita omien resurssiemme puitteissa osallistumaan, jos jotain tämmöisiä tapahtumia on. Kirjasto tarjoaa myös neuvontaa. Meillä on oma sähköpostiosoite siihen. Ja ne kysymykset, mitä sinne tulee, kun noissa ennakkokysymyksissä tätä esitystä varten pyydettiin pohtimaan sitä, niin sinne kysytään lähinnä sellaista, että opettajalla on joku digitaalinen aineisto ja hän etsii sille sopivaa tallennuspaikkaa. Ja sitten kirjastoon tulee se kysymys, että minne voisin tämän tallentaa. Ja yleensä ne on aika hyvin sopinut niin, että he valitsee tuon avointen oppimateriaalien kirjaston, tai sitten he kysyvät esimerkiksi jotain noihin käyttöehtoihin liittyviä asioita, ja niistä osa onkin sitten semmoisia hankalampia, ja niitä pitää sitten ohjata välillä eteenpäin sitten eri asiantuntijoille. Viestintää ja yhteistyötä tehdään mielellämme. Ollaan ollut esimerkiksi Digivision asiantuntijoille pitämässä jotain tietoiskuja, ja kerrottu kirjaston palveluista tai aineistoista. Ja tosiaan Teaching and Learning Centerin kanssa tehdään myös sitten yhteistyötä. Tässä on kuva vähän tästä kirjastoverkko-oppaasta. Ja näkyy vähän teemoja, mitä meillä siellä on. Eli siellä on esimerkiksi suositukset ja linjaukset, välilehti, mitä ovat avoimet oppimateriaalit, kuvausta, miksi avoimesti, mistä löydät aineistoja, missä ja miten voit julkaista. Sitten on käyttöoikeuksista, opetusmateriaalien laadusta. Saavutettavuus välilehdellä on myöskin ihan tuommoisia vähän niin kuin linkkejä eteenpäin sitten, että jos miettii sitä, että miten saavutettavaa se oma materiaali pitäisi olla ja tietoa myös sitten kirjaston noista koulutuksista. Ja tämä on tehty myös englannin kielellä sitten tämä verkko-opas. Sitten vähän näihin käytänteisiin tai hyviin käytäntöihin, mitä me ollaan tehty, niin poimin joitakin esimerkkejä, mitä me ollaan kirjastossa asiantuntijoiden kanssa tehty. Eli me pohdittiin sitä, että miten voitaisiin niitä opettajia motivoida siihen, että he valitsisivat avoimia kurssikirjoja sinne omaan opetukseensa ja tehtiin tosiaan tuommoinen opettajaoppaaseen tuommoinen lisävälilehti, avoimet kurssikirjat. Ja siellä opettajille tarjotaan tietoa sitten siitä, että miksi kannattaa valita avoin kurssikirja, mistä voi etsiä avoimia kurssikirjoja, eli siinä me ollaan poimittu sinne muutamia esimerkkejä. Me ajateltiin, että opettajat on tosi kiireisiä. Sitten me poimittiin heille, että näistä voisi käydä katsomassa ainakin sitten, että löytyisikö tämmöinen avoin kurssikirja. Ja sitten me pohdittiin myös sitä, että miten arvioidaan avoimia kurssikirjoja, sitä luotettavuuskysymystä, ja siinä on tehty tosi
Hieno kaavio kyllä myös siihen, että opettajat saavat tukea siihen luotettavuuden arviointiin, eli kannattaa käydä tutustumassa, että yksi meidän kirjaston asiantuntijoista on sen sinne tehnyt. Mitä muuta me ollaan sitten tehty, eli syksyllä kun oli tämä Open Access, kansainvälinen Open Access-viikko, niin silloin me kirjoiteltiin tämmöinen kirjoitus sitten avoimista kirjoista, että avoimet kirjat lisäävät opiskelun tasa-arvoa ja joustavuutta. Ja tämä teksti löytyy sekä englanniksi että suomeksi, ja tuossa näkyy sitten kirjaston asiantuntijat, jotka on osallistunut tämän kirjoituksen kirjoittamiseen. Ja se, mikä siellä on myös kiinnostava, miksi kannattaa käydä tuota katsomassa tuota kirjoitusta, niin sinne on tehty semmoinen taulukko meidän asiantuntijoiden toimesta, että siinä vertaillaan sitä, että mikä etu on siinä, että valitsee avoimen kurssikirjan verrattuna siihen, että sellaisen lisenssoidun kirjan. Eli siinä on paljon haasteita nykyään noissa maksullisissa lisenssoitavissa kirjoissa. Eli sinne on poimittu sitä haasteiden kirjoa ja kenttää, ja mikä etu on siinä, että valitseekin tuommoisen kirjan, joka on sitten joustavasti kaikille vapaasti käytössä. Sen lisäksi tehtiin myös tämmöinen avoimien kirjojen teemakokoelma kirjaston tämmöiseen Andor-hakupalveluun. Eli kannattaa käydä sieltäkin katsomassa. Se on tällä hetkellä semmoinen, että siinä ei ole mitään tiettyä aihealuetta. Että siellä on vähän eri aihealueilta erityyppisiä kirjoja poimittuna. Ja pohditaan tietysti sitten jatkoa, että tehtäisikö jonkunlainen muunkin teemakokoelma vielä sitten jossain vaiheessa. Mutta tuo on kiinnostava. Kannattaa käydä Andorissa myöskin. Ja sitten meillä on tosiaan kirjastossa se meidän oma koulutus, mikä kestää semmoinen 45 minuuttia, ja siinä on semmoiset omat kalvot, joita sitten käytetään ja päivitetään aina jokaisen koulutuksen jälkeen, ja me ollaan tallennettu ne sitten tuonne avointen oppimateriaalien kirjastoon, ja ne on löydettävissä myöskin sieltä finna.fi-palvelun kautta. Tosiaan siellä ne on nyt tällä hetkellä tuommoisessa PowerPoint-muodossa, eli niitä saa sitten muokata, jos haluaa niitä käyttää oman esityksen pohjana. Sitten lopuksi vielä tässä tämmöinen tiedotus siitä, että tuossa maaliskuun lopussa oli Irlannissa kansainvälinen konferenssi, Open Educational Resource-konferenssi, johon osallistuin. Ja siellä oli tosi paljon kiinnostavia esityksiä. Siellä oli noin 200 osallistujaa. Ja sitä on järjestetty siellä jo usean vuoden ajan, ja se oli tosi antoisaa ja opettavaista kuulla, mitä eri maissa tehdään, näkee vähän sitä laajempaa kontekstia tavallaan tälle aiheelle, ja erityisesti nuo keynote-esitykset, jotka tuossa kalvossa näkyy ja on jaettu tuolla YouTubessa, niin suosittelen, että jos on vaan aikaa jossakin kohtaa, niin kannattaa käydä katsomassa, että he hyvin, hyvin toivat esiin sitä vähän taustaa myöskin siitä, että miten tämä Open Educational Resources-aihe on kehittynyt vuosien varrella, ja toisaalta myöskin sitä laajempaa kontekstia ihan siihen, että miten paljon se niin kuin, on niin kuin kansainvälinen aihe, ja miten tärkeää on se, että ihmiset erilaisissa elämäntilanteissa pääsevät opiskelemaan ja oppimaan. Ja toisaalta siellä oli aiheena myöskin esimerkiksi se, että paljon jaetaan aineistoja englannin kielellä, mutta sitten mietittiin myöskin näitä vähän pienempiä kielialueita, ja miten tärkeää on se, että säilytetään myöskin se, että on erikielisiä aineistoja. Että senkin tyyppisiä esityksiä siellä oli tarjolla. Mutta tosiaan Mervi laittokin tästä tuonne varmaan linkkejä, niin pääsee sitä kautta tarkemmin sitten katsomaan. Mutta nyt mä oon oikeastaan käynyt läpi tässä tämän oman osuuteni. Eli kiitoksia kaikille, ja meillä on varmasti jossain vaiheessa aikaa kysymyksille, jos tästä jotakin kysymyksiä nousi mieleen. Kiitos Kati, ja ainakin itse jotain ehkä laitoin tuonne kysymykseen, mutta otetaan ne tosiaan sitten lopuksi, niin saadaan kootusti. Selvä, kiitos. Mä lopetan tässä tämän ruudun jakamisen. Joo, ja tuossa oli monta hyvää, ja varsinkin toi kansainvälisyysaspekti myös tuossa lopussa, että mekin ollaan Ingenium konsortiossa, missä on paljon korkeakouluja, niin huomattu myös se, että miten niin kun, kuitenkin eri tasoilla ollaan vaikka Euroopassakin tässä avoimen oppimisen asioissa, että miten paljon sitä keskustelua sit pitää käydä siellä. Kyllä, kyllä. Mutta nyt en puhu enempää, vaikka aina innostuna, vaan päästän ainon nyt
vauhtiin, eli Laurean asioita kuultaisiin seuraavaksi. Laurean ammattikorkea, ole hyvä aina. Joo, hei, mä laitoin tuohon chattiin kanssa muutaman linkin jo etukäteen. Ja nyt mä Kiitos. rupean jakaa näyttöä. Sillä aikaa, kun Aino jakaa, niin tosiaan chattiin voi laittaa nyt niitä kysymyksiä ja ajatuksia, mitä tuli, niin poimitaan niitä sitten sieltä lopuksi. Joo, eli tähän esitykseen liittyen laitoin linkin tuohon Laurean avoimuuslinjaukseen, joka löytyy Laurean verkkosivuilta. Ja Laurean avointen oppimateriaalien julkaisemisten toimituskunnan kokoonpano löytyy tuolta meidän avointen oppimateriaalien Litkaisoppaasta. Ja sitten tämä Laurean verkkokauppa Smart, mistä noita opintoja tarjotaan sitten kaikille. Voidaan mennä tähän esitykseen. Eli olen Aino Helariutta, tulen Laurean ammattikorkeakoulusta ja työskentelen tieto- ja julkaisupalveluissa sellaisessa tiimissä täällä Laureassa. Olen ollut tässä avointen oppimateriaalien edistämisessä erityisesti niin mukana Laureassa ihan siitä lähtien, kun tavallaan sitä alettiin tämän AVOT-yhteistyön toimesta edistämään. Mä kerron tässä esityksessä vähän tästä Laurean avoimuuden tiekartta linjauksesta, joka meiltä löytyy sieltä verkosta kaikkien nähtävänä. Sitten mä kerron vähän tästä yleensä, mitä me ollaan tieto- ja julkaisupalveluiden kautta edistetty avoimia oppimateriaaleja Laureassa ja tästä Laurean avointen oppimateriaalien julkaisemisen toimituskunnasta, joka meillä on alkanut tämän vuoden alussa toimimaan. Sitten mä kerron vähän Laureen master-kurssipohjan kehittämisestä ja Laureen MOOC-tuotannosta, joka ikään kuin on sitten tällaisen DCL-verkko-opetuksen tukitiimin alla Laureassa, mutta tämmöisiä hyviä avoimia oppimituskäytänteitä sitä kautta tulee esille. Eli tämä Laureen avoimuuden linjaus, Laureen avoimuuden tiekartta, niin me määritellään tässä linjauksessa Laureen avoimuuden periaatteet ja tavoitteet sekä toimenpiteet, jotka ovat sitten tällaisessa omassa meidän sisäisessä dokumentissa. Mutta periaatteet ja tavoitteet löytyy ihan tuolta verkosta. Me työstettiin tätä Laurean linjausta noin vuoden ajan semmoisessa aika laajassa ryhmässä, jossa oli osallistujia eri puolilta Laureassa asiantuntijoita. Että ryhmää veti mun esihenkilö Hanna Lahtinen. Me työstettiin tätä aika pitkälti käsittelemällä tätä kansallista linjausta eri näiden avoimuuden alueiden osalta. Sitten siitä nousi nämä meidän omat periaatteet ja tavoitteet. Ja sitten sitä kautta myös ne toimenpiteet, että miten me tätä avoimuutta Laureassa edistetään. Ja meillä on tietenkin mukana siinä linjauksessa myös tämä TKI-avoimuus ja toimintakulttuurin avoimuus, mutta tässä on nyt tällä dialla avoimiin oppimateriaaleihin liittyvät periaatteet, jotka meillä siinä linjauksessa tulevat esille. Näihin pääsee tutustumaan siellä verkkosivuilla. Mä en nyt näitä kaikkia periaatteita tässä lähde lukemaan, mutta kuten näkyy, niin nämä on hyvin vahvasti linjassa niiden kansallisten periaatteiden ja tavoitteiden kanssa. Tavoitteet on määritelty vuoteen 2025 mennessä. Eli tavoitteena on luoda Laurealle vakiintuneet käytänteen avointen oppimateriaalien ajantasaisuuden, laadun, saavutettavuuden sekä tietosuoja- ja tekijänoikeuslainsäädännön mukaisuuden varmistamiseksi. Tavoitteena on, että Laureassa tuotettujen avointen oppimateriaalien kirjastossa julkaistujen avointen oppimateriaalien määrä ja hyödyntämisaste kasvaa. Avointen oppimateriaalien hyödyntämiseen, luomiseen ja julkaisemiseen on kehitetty kannusteita ja meritoitumiskäytänteitä.
Laurea on luonut toimintatavan, jolla edistetään henkilöstön osaamista oppimateriaalien avoimuuteen ja avoimeen lisensointiin liittyvissä kysymyksissä. Laureassa on nimetty taho oppimateriaalien avoimuuden edistämiseen ja julkaisemisen tukemiseen. Laureassa on sujuva toimintatapa tunnistaa tuotettujen oppimateriaalien kaupallisen ja sisäisen käytön sekä avaamisen hyötynäkökohdat sekä luotu hyödyntämisprosessit eri tarkoituksiin ja jatkokäyttö. Tässä linjauksesta. Tässä taustalla me on tehty pitkäjänteisesti työtä avointen oppimateriaalien hyödyntämiseksi ja julkaisemisen tueksi. Me ollaan tiedotettu ja pidetty asiaa esillä, muun muassa henkilöstö intranetissä ja eri Teams-kanavilla. Me ollaan oltu mukana Laurean pedagogisen linjauksen kehittämistyössä. Me ollaan tuotettu ohjaussessioita osana korkeakoulun muuta systemaattista ohjaustoimintaa. Ja tähän liittyen keskeinen yhteistyökumppani on tämä verkko-opetuksen tuki Diesel Laureasta, jolla on käynnissä olevia koulutuksia, joihin ollaan sitten osallistuttu tämän avoimuuden näkökulmasta. Me ollaan kehitetty tätä ohjeistusta jatkuvasti. Se on ihan jatkuvaa kehittämistyötä ja ohjeistustahan on saatavilla henkilöstö intranetissä ja sitten tässä meidän Litkais-oppaassa. Ja me osallistutaan näiden aloittavien TKI-hankkeiden aloituskokouksiin, jossa me tuodaan esille avoimuuden osa-alueita julkaisemisessa, TKI-toiminnassa, aineiston hallinnassa ja sitten näiden oppimateriaalien avoimuuden osalta. Eli tavoitteena on se, että heti hankkeen aloituksesta lähtien, niin ollaan, että hankkeeseen osallistuvat olisivat mahdollisimman hyvin perillä näistä avoimuuden asioista siinä hankkeen toiminnassa. Meillä on vuoden alusta käynnistynyt tämä Laurean avointen oppimateriaalien julkaisemisen toimituskunta. Ja tämä liittyy nyt siihen, että verkkokurssipodcast-videomuotoisista oppimateriaaleista saadaan julkaisupisteitä. Eli ne kuuluu tähän julkaisuluokkaan 1 AV-aineistot. Ja toki myös tekstimuotoiset avoimet oppimateriaalit ovat sitten tässä meillä mukana tämän toimituskunnan työskentelyssä. Ja tämä toiminta on sillä lailla, että oppimateriaalien käsikirjoitukset toimitetaan kommentoinnille. Tässä on avoin toimituskuntaprosessi ja taustalla vahvasti nämä pedagogiset laatukriteeristöt. Taataan oppimateriaaleille laatu, tekijänoikeuksien saavutettavuuden ja tietosuojan toteutuminen oppimateriaaleissa. Ja näistä oppimateriaaleista julkaistaan sitten AOE:ssä tämän oppimateriaalin valmistuttua versio ja sitten tehdään julkaisutiedon keruu. Sitten mä kerron vähän näistä avoimista oppimis- ja opetuskäytänteistä, mitä Laureassa on toteutettu ja kehitetty jo vuosien ajan. Ja tässä keskeinen toteuttaja ja tuottajataho on tämä Diesel, verkko-opetuksen tuki. Mä kerron tavallaan nyt heidän luomistaan käytänteistä. En ole itse näissä sillä lailla mukana, muuta kuin ihan pienellä roolilla. Mutta tämä Dieselin kautta on tarjolla laadukasta pedagogista ja teknistä tukea erilaisiin verkko-opetuksen kysymyksiin. Tässä on toki heidän kanssa yhteistyössään vahvasti myös tämä jatkuvan oppimisen tiimi Laureassa. Mä kerron nyt tästä kehitystyöstä, jota on tehty Laurean master-kurssipohjien kehittämiseen ja Laurean MOOC-tuotantoprosessissa. Eli Laureassa on kehitetty jo pitkään tällaisia master-työtiloja. Tällainen master on opettajatiimissä tässä meidän Canvas-oppimisympäristössä rakennettu työtila. Tämä työtila sisältää pedagogisen polun, tavoitteita vastaavan sisällön sekä ehdotukset oppimisen aktiviteeteista. Ja nämä masterit palvelevat opettajia opinnon työtilan pohjana. Nämä on mukautettavissa eri toteutusmuotojen tarpeisiin. Master sisältää pedagogisen ohjeistuksen opettajalle.
Ja nämä masterit on lisensoitu CCBYSA 4.0-lisenssillä. Eli opettajat saavat niitä tämän lisenssin puitteissa ottaa käyttöön omiin toteutuksiinsa. Tässä on mastertyöt, joiden tavoitteena on yhteisten pedagogisten ratkaisujen opintokohtainen kirjasto. Näitä työtiloja, mastertyötiloja on kehitetty pitkäjänteisesti ja kumulatiivisesti. Tässä on tavoitteena opintojen yhtenäisyys opiskelijoiden näkökulmasta. Erilaisen päällekkäisen suunnittelutyön välttäminen, uusien opettajien sisääntulon helpottaminen sekä yhteinen näkemys asiasta, jotta laureatasolla opetettaisiin samaa aihetta suunnilleen samalla tavalla. Nämä master-työtilat otetaan ensisijaisesti pakollisista opinnoista ja yhteisistä opinnoista. Ja näistä päättävät sitten tutkinnon kehittämisryhmät. Näissä käytännössä eri kampusten opettajista koostuvat tiimit tuottavat, ne tuottavat niitä. Eli näissä on semmoinen 3-4 opettajaa. Ja digilehtorit ja DCL sitten fasilitoi tätä opettajatiimin työskentelyä. Fasilitoi ja koordinoi opettajatiimien työskentelyä. Näissä tehdään tämmöinen laadun tarkastus, eli käydään läpi pedagogiset ratkaisut, käytettävyys, sisältö, ja sitten julkaistaan. Näitä päivitetään ja edelleen kehitetään jatkuvasti. Ja näissä resurssointi tapahtuu osana vuosisuunnittelua, eli opettajat saavat näihin työaikaa. Tällä hetkellä Laureassa on käytössä 144 master-työtilaa, jotka kattavat 2/3 Laurean opetuksesta. Sitten me siirryn tähän Laurean MOOC-tuotantoprosessiin. Eli MOOCeja, eli tällainen Massive Open Online Courses, eli tämmöiset avoimet verkkokurssit, missä on tavallaan niin kuin mahdollisuus tuottaa opetusta hyvin laajoille joukoille ihmisiä. Niin näitä on tuotettu Laureassa 2010-luvulla hajallaan eri asiantuntijoiden toimesta. Sitten syksyllä 2019 Laurea rekrytointiin ensimmäinen MOOC-asiantuntija. Ja tästä alkoi sitten tämän MOOC-prosessin kehittäminen Laureassa. Ja tämä MOOC-asiantuntija rekrytoitiin siihen DCL-tiimiin verkko-opetuksen tukeen. Ja tällä hetkellä siellä DCL:ssä MOOC-tiimissä työskentelee 5 henkilöä. Ja kaikki nämä MOOC-asiantuntijat ovat pedagogeja, ja pedagogiikka on keskeinen lähtökohta opintojen suunnittelussa. Toki myös teknistä ja avoimuuteen liittyvää tukea on hyvin saatavilla. Tässä tiimissä on luotu MOOC-tuotantoprosessi ja koulutuskonsepti. Eli tästä Laurean MOOC-tuotantoprosessista. Näitä tehdään näitä MOOCeja Laureassa opettajatiimissä, asiantuntijatiimissä, näissä TKI-hankkeissa ja osin myös jonkun yksittäisen asiantuntijan tai opettajan itsenäisenä työnä. MOOCit pyritään aina suuntaamaan mahdollisimman laajalle kohdejoukolle. Ja jos mahdollista, eli niitä tarjotaan tuon avoimen AMKin Campus Onlinein kautta ja tutkinto-opiskelijoilla. Joissain tilanteissa myös ihan laajasti kaikille oppijoille. Mutta näissä tilanteissa näistä MOOCista ei välttämättä anneta opintopisteitä. Ja joskus on myös sellaisia tilanteita, että MOOC on tarkoitettu niin kuin pelkästään työelämässä olevien oman osaamisen kehittämiseen. Tässä tehdään tiivistä yhteistyötä Laurean jatkuvan oppimisen tiimin kanssa. MOOCit tarjotaan oppijoille Laurean verkkokaupassa Smartissa ja siihen laitoin linkin tuohon chattiin. Eli Laureassa on käynnissä sitten lukukausittain tämmöinen MOOC-koulutus. Siinä on taustalla tämmöinen Glide-hanke ja siinä englanninkielisen materiaalin pohjalta kehitetty versio tämmöisestä MOOC-koulutusprosessista.
Ja tässä samassa hankkeessa kehitettiin tämä koulutuskonsepti, ja kun se toimi siinä hyvin, päätettiin se tuoda Laureaan. Tätä konseptia hiottiin, ja lopputuloksena syntyi tämä muu koulutus, josta on tällä hetkellä käynnissä kolmas toteutus. MOOC-koulutuksissa on käytössä oma siihen suunniteltu suunnittelukanvas pedagogisen käsikirjoituksen tuottamiseen. Ja Laurassa tehdään tämän koulutuksen puitteissa täysin automatisoituja X-MOOCeja. Ja tehdään niin tutkintokoulutuksissa kuin hankkeissakin. Ja nämä MOOCit, mitä tuotetaan Laureassa, niin ne on mukana tässä meidän Laurean avointen oppimateriaalien julkaisemisen toimituskunnan käsittelyssä, eli MOOCin tekijät voivat toimittaa toimituskunnalle MOOCin käsikirjoituksen, jota sitten asiantuntija kommentoi ja antaa kehittämisehdotuksia. Ja tämän prosessin kautta nämä MOOCit tulevat sitten avointen oppimateriaalien kirjastoon kaikkien hyödynnettäväksi. Mulla on tässä viimeisenä sitten vielä esimerkki MOOCista vähän, eli tämmöinen fasilitoinnin perusteet on tämmöinen X-MOOC, täysin automatisoitu opinto, joka on Laureassa kehitetty. Tämä on tulossa tämä fasilitoinnin perusteet tuohon meidän julkaisutoimikunnan käsittelyyn, eli sitä kautta se on tulossa aoe.fihin. Tämä on tarjonnassa Campus Onlineissa, avoimessa AMKissa, Laurean OPSissa viime syksystä alkaen. Tämä liittyy myöskin hanketyöskentelyyn. Tämä on lähtöisin tekoihankkeessa, jossa on tuotettu videoita ja podcast, ja nämä ovat jo saatavilla AOE-fissä. Tällä opintojaksolla tarjotaan teoriaa ja esimerkkejä fasilitoinnin menetelmistä ja työkaluista. Ja tässä jokainen opiskelija toteuttaa fasilitoinnin tehtävän esimerkiksi omassa työssään. Opintojaksolla esitettyjen tietojen mukaan jokainen suunnittelee ja toteuttaa työpajan esimerkiksi omalle työpaikalleen. Lopuksi kurssin keskusteluun kirjoitetaan kooste omasta kokemuksesta ja kommentoidaan toisen opiskelijan tekemää koostetta. Tässä on ihan mielenkiintoista se, että tässä on tavallaan yhdistetty tätä teoriaa, fasilitoinnin menetelmiä ja sitä työelämäkontekstia. Eli tämä on samaan aikaan tämmöinen täysin automatisoitu opinto, mutta sitten tässä myös tehdään oppimista esimerkiksi siellä omalla työpaikalla ja jaetaan sitten täällä kurssialustalla ja kommentoidaan muiden jakamia kokemuksia. Ja nämä koosteet, mitä sieltä on sitten tullut näiden ihmisten oppimisen perusteella, ne kertoo vahvasti siitä, että on niinku todella paneuduttu kurssin sisältöön ja annettuun työpajatehtävään. Eli tämä tavallaan on toiminut erittäin hyvin käytännössä tämä MOOCin toteutus. Tällä hetkellä on sellainen tilanne, että siellä kurssilla on 345 ilmoittautunutta, joista 72 on tässä toteutuksessa nyt, mikä on tällä hetkellä käynnissä, niin hakenut suoritusmerkintää. Eli tämä kertoo siitä, että tämä MOOCia aika paljon käydään läpi, otetaan sieltä oppia, mutta että kaikki eivät hae tätä suoritusmerkintää. Siitä on kerätty opiskelijapalautetta, ja sieltä on tullut vahvasti juuri tämä, että opiskelijat ovat pitäneet siitä, että tässä pystyy vahvasti hyödyntämään tätä opittua omassa työelämässä. Ja tosiaan tämä fasilitoinnin perusteet on meillä tulossa sitten toimituskunnan käsittelyn jälkeen tuonne aoe.fihin kaikkien käyttöön ja hyödynnettäväksi. Joo, kiitos. Tässä oli Laurean erilaisista käytänteistä ja kehittämistyöstä.